Mä oon vinguttanut mun luottokorttiin niin paljon, että mä oon ihan törkeä veloissa ja sen takia onkin aika Temuhaulille. Ja hei, mun koodilla lapsityövoima forever säkin saat -1,000,000% sun seuraavasta tilauksesta, joten äkkiä tilaamaan Temusta. Mä en siis rehellisyydessä edes muista, että mitä mä oon täältä tilannut, eikä mä kauheasti kiinnosta, koska mä heittää nämä kaikki roskiin heti tämän videon jälkeen. Mut hei, aloitetaan. Ensimmäisen täällä näyttää olevan tämmönen... Tää on joku talouspaperiteline, ihan kauhea. Mutta tässä on se hyvä puoli, että mä voin käyttää tätä polttopuuna mökillä. Mahtavaa, sinne mulla ei ole varaa enää lämmitykseen. Seuraavaksi täällä on paita. Tämmönen tank top-tyyppinen paita. Tämähän on ihan hirvittävä tämmönen rääsy. Haisee kamalalta. Siis joo, mä en tuu käyttämään tätä. En mä raskies uffille laittaa. Mitäs täällä on seuraavaksi? Tämmönen, joo mä muistan, tää on tämmönen läppäriteline. Sä voit laittaa tähän läppärin pystyyn. Mullahan ei enää semmoista oo, koska mä joudun myymään sen. Sitten, mitäs täältä muuta löytyy? Mä tilasin tietysti mä tilasin näitä monta iPhonein latureita, koska mä oon aina halunnut, että mun kämppä palaa. Yes, eli tosi hyvä löytö. Sitten, täällä on Joo, täällä on hammasharjan päitä. Nämä on tosi hyvä tilat. Yksi näyttää olevan jo käytetty. Mä en todellakaan ole tunkea näitä suuhun, niin hei helvetti. Nämä näyttääkin vähän jo käytettyiltä. Fun. Mitäs muuta täältä löytyy? Hajuvesi. Aivan selkeästi ei ole todellakaan nähnytkään aitoa. Joo. Joo. Sitten täällä on vielä... Täällä on joku söpökynttiläteline, kattokaa. Tää vähän kirvelee, kun mä kosken tähän. Joo, hei, muistakaa käyttää mun koodia, tilatkaa tekin Temusta.